Se on muuten tosi vakavaa, että ihmiset yrittää pelastaa itse itsensä. And it's very severe matter that folks are trying to save themselves. Se on vähän niin kuin avantoa tipahtanut mies yrittää vetää itseään tukastaan jään pinnalle. It's like the somebody who has been falling when a hole has been made through a glass and the snow through the winter time in Finland, so you just drop into the water and try to yourself pulling yourself up toward the water from your hair. Mitähän sä kerroit? Kaikilta ei edes onnistu sekään pelastusmetodi. And everybody is not even able to do and to apply that kind of method in order to rescue themselves.